useimmissa maissa tai suurimmassa osassa maissa on nykyään niin kuin palkka-armeija, että ihmisten motivaatio tulee siitä, että tästä saa rahaa. Joo. Tämä on mun työtä. Mutta Suomessahan kun armeija perustuu niin kuin, tai asevoimat perustuu asevelvollisuuteen, niin koko hommahan pohjautuu maanpuolustustahtoon. Että jos ihmisillä ei ole tahtoa puolustaa Suomea, niin ei sinne saa ketään menemään. Näin se vaan on. Eli siis, nyt tuli visio. Eli jos kukaan ei vaan niin kuin mene inttiin, niin se poistuu. Eli ei tarvitse mennä. Nyt tuli Toi oli hyvä. Joku on joskus sanonut tämmöisen hyvän kommentin, että Suomessa tulee aina olemaan sotilaita ja suomalaiset saavat itse päättää, että minkä maalaisia sotilaita täällä on. Kyllä. Mutta samallahan me luotaisiin työpaikkoja hirveästi lisää Suomeen, jos poistuisi asevelvollisuus, tulisi vaikka 20 000 palkka-armeija, 20 nuorelle miehelle työpaikat. Hei, tulkaa hakemaan tää puolustusministeri Vekka. Kyllä. Mennyt pahaksi.